Moi. Tulin tähän parvekkeelle ottaa vähän aurinkoa. Saa vähän väriä pintaan. Talven jälkeen, kun näyttää niin kalpealta aina. Mites sä? Rusketuksen helposti? Vai palaksa vaan? Itse on aina ruskettunut silleen ok hyvin. Mut tietty sit kun on tarpeeksi aurinkossa, niin kyllä sitä sit palaakin. Tänään on äitien päivä. Miten teidän äitien päivä on mennyt? Onko teillä jotain traditioita? Käyttekö te niinku äitiä moikkaamassa? Itelle nämä äitien päivät on aina vähän semmosia, vähän niinku päiviä muiden joukossa. Ei herätä oikein tunteita suuntaan eikä toiseen. Ja silleen se on oikeastaan ollut aina. Johtuu pitkälti siitä, että on asunut isovanhempien kanssa. Oma äiti on siis elämässä mukana ja on aina ollut niinku läsnä. Vähän niinku taustalla, mutta erinäisten syiden takia sitten tilanne on aina vähän vaihdellut ja pääpiste on sitten ollut kuitenkin aina siellä isovanhemmilla ja mummin ja pappan kanssa. Ehkä joskus päiväkodissa jonkun kortti saattanut tehdä mummille tai muuta, mutta joo, oon nyt huomannut, että on nyt tää viikonloppu tullut oltua vähän puhelimella. En oo edes kattonut mitä ruutuaika mahtaa olla, mutta liikaa. Ja mä huomaan sen niinku mielialassa heti. Heti on jotenkin mieli apeena. Ei oikein energiaa tehdä mitään ja huomaa, ettei niinku ajatuksetkaan oikein juokse. Ei tule mitään luovia ideoita, ei oo sellaista motivaatiota niinku oikein mihinkään. Toi on kyllä koukuttava väline, toi puhelin. Mä pitkän aikaa sitten poistin Instagramit ja TikTokit ja ainoa mitkä on jäljellä niin on YouTube ja sitten Reddittiin tulee selattua aika paljon kanssa. Kun se on just siinä, että sieltä tulee niitä lyhyitä dopamiinipuusteja. Aivot tottuu siihen. Ja sit kun sä laitatkin sen puhelimen pois, niin sit sulla onkin ihan tyhjä olo. Paljon teidän ruutuaikaa on? Yleisesti keskimäärin. Mä näin tosi jonkun pätkän joiltain somettajilta. Olisiko ollut Tubekon Awardsseissa, niin siellä jotkut sanoivat, että niillä oli jotain 10 tuntia, yli 10 tuntia niin kuin päivittäinen ruutuaika. Ja se on kyllä todella huolestuttavaa. Mä ymmärrän, että jos sä teet työkseen sun on pakko tutkia kaikki yksityiskohtia ja mitä niin sanotusti kentällä tapahtuu. Ja jos sä oot tavallinen kuluttaja, niin mitä ihmettä sä teet puhelimella 10 tuntia? Ja se nyt vaan valitettavasti yleistyy koko ajan. Ja yhä nuoremmilla ja nuoremmilla. Mä en voi mennä TikTokiin takaisin. Vaikka mä joskus haluaisinkin ja siellä on ihan kivojakin juttuja, mutta mä en voi mennä takaisin sinne, koska mä huomaan, että päivän 2 jälkeen niin mua alkaa ahdistaa tosi paljon. Olo tuntuu merkityksettömältä. Just se motivaatio puuttuu ja tulee semmoinen väsynyt ja löysä olo. Ei ole semmoista meininkiä, ei ole drivea, ei ole mitään niin kuin mielikuvitusta. Aivot on niin väsynyt siitä kaikesta informaatiosta, mitä ne saa. Että jos sulla on taipumus selata jos sulla on taipumus selata TikTokia tuntitolkulla päivässä, niin mä ymmärrän se ihan täysin. Se on todella koukuttavaa. Mutta sitten samaan aikaan, jos sä koet tällaisia samanlaisia oireita kuin mä, että ei oikein mikään kiinnosta ja ei oikein jaksaisi mitään, niin kokeile olla viikko ilmaista puhelinta. Mä tiedän, että se on vaikeet, mutta kannattaa kokeilla. Sen takia kokee, että oma lapsuus oli kyllä siinä mielessä hyvä, että ei ollut tämmöisiä puhelimia eikä sellaisia niinku laitteita, mihin hukuttaa itsensä ja upottaa itsensä moneksi tunniksi. Joutu keksiä tekemistä. Oli tylsää. Muistatteko te lapsena niitä hetkiä, kun teillä oli tylsää, mälsää? Se kesti jonkun aikaa ja sit saattoi hetken päästä tulla vitsi, että mä kaivankin tosta paperia ja kynät esiin ja rupean piirtää. Sitten se hävisi se tylsyys.
Koska mieli on sellainen, että se haluaa keksiä tekemistä. En tiedä tosin, miten vaikka masentuneella ihmisellä mieli toimii. Se on eri asia varmaan, mutta en usko, että se puhelimen selaaminen tekee kyllä kellekään hyvää. Ja mä huomaan myös TikTokissa sen, tai ylipäätään niin kuin lyhytvideoissa, että kun sä tarpeeksi kauan selaat niitä, niin sun niin kuin omalta elämältä menee vähän niin kuin merkitys. Kun sä näet koko ajan ihmisiä, joilla on ihan superhauskaa ja supersiistejä juttuja ja ne asuu jossain tosi hienoissa ympäristöissä, missä aina paistaa aurinko ja niillä on rahaa ja omaisuutta ja ne näyttää hyviltä. Niin siinä tulee itselle vähän semmoinen olo, että vitsi, että eihän mulla ole niinku mitään. Ja olen tämän kokenut kyllä tosi pahasti ja vahvasti. Että sanotaan, että jos omassa elämässä ei ole muutenkaan kaikki ihan ok ja sä menet selailemaan vähän somea, niin ei siitä nyt ainakaan parempi mieli tule. Sitä sanotaan aina, että comparing is a thief of joy, eli vertailu tappaa ilon. Ja se on kyllä ihan totta. Ehkä meidän ei ole tarkoitus nähdä kaikkea koko aikaa. Kun me tullaan loskakelissä töistä kotiin pitkän päivän jälkeen ja mennään väsyneenä sohvalle, tukkaa sekaisin kuin seinäkello ja mieli on muutenkin väsynyt ja apea ja pitäisi alkaa ruokaa tekemään, mutta kun ei jaksa yhtään. Sitten sä otat puhelimen käteen ja katot, kun ihmiset jossain Malediiveilla makaa rannalla tai tekee tanssivideoita Karibian auringon alla, niin en mä tiedä, ei se ainakaan mun mieltä paranna kyllä. Ei meidän kuulu nähdä semmoista. Ei me olla ennen nähty sellaista. Me ollaan voitu haaveilla siitä ehkä jonkun juorulehden tai matkustuslehden parissa. Ja silloinkin siinä on ollut sitten se oma semmonen niinku haaveilu tavallaan kyseessä, että hei, et vitsi, että ensi kesänä lähdetään tonne. Ja siinä on ollut se semmonen niinku suunnitelmallisuus ja se semmonen niinku, sä alat luomaan sitä maailmaa sun niinku päässä sen kivan asian ympärille. Sä alat maalaa niin sanotusti niitä unelmia. Ja ne auttaa jaksamaan, kun se on just siinä mittakaavassa, mitä mieli pystyy hallitsemaan. Ja sit sulla on se yksi kiva juttu, mitä sä ootat. Et sit kun tää loskakeli on ohi, tai vaikka 2 kuukauden päästä talvilomalla, niin mä lähden tonne. Mä haluan aurinkoa. Ei mikään tunnu miltään, jos kaikki on koko ajan niin kuin meidän silmien edessä. Joo, semmonen äitien päivä täällä. Soittakaa teidän äidille. Laittakaa sille viestiä, menkää käymään. Jos teillä on riitoja tai tulehtuneet välit, niin koittakaa saada ne kuntoon. Tää elämä on ihan liian lyhyt hukattavaksi siihen. Mä jatkan täällä auringon ottamista ja katon, että jos sais vähän eloa tähän nahkaan. Ja jos sä katot tätä sateella, niin muista, että niissä sadepäivissäkin on ne omat ilonsa. Tää on vaan hetkellistä. Sullekin se aurinko paistaa vielä. Se on sorono.